No niin, nyt tulee Hillslimp-video. Haluan näyttää teille mun upeat autot. Ne on vaan kauniit. Joo, mun tää. Sitten, ja MC Saunamobiili. Mun pikkuveli on saanut jotain ihan epäreilua, joka tykkää näitä tällä. Täältä vinkuu täällä kun äiti ja puoliston hammaslääkäri. Täällä kitkee, että hän sulisi. Onks sä pölliä? Et ole Urpo. Eli, ja tosiaan, älkää ihmetelkö, mä en haukku koiraa. Meidän koiran nimi on Urpo. Ja se kirjoitetaan U-R-P. Toi isona yllätyksenä ruotsalainen O. Urpo. Lempinimenä kuuluu Upi. Upi on hyvä koira. Olet täydellinen. Oletko? Sano jotain näille. Meni heti fiilisi, se ei enää lähetäkään. No nyt se. Olet ihana! Siellä oli oikeesti ihan todella pieni. Tiedän kyllä, asialle pitäisi tehdä jotain, että se ei enää vingu ja itke. Olette oikeassa, sinä siellä, kuka katsoo, hyvä idea, kiitos. Mikä on 1+1? Aivan oikein, 11. Englanti vai Espanja? Kuka liikkuu ekana homo? Ei. Mä taisin hävitä, mutta en mä kyllä homokaa oo. Siihen minä en suostu. Upi sano jotain. Ei kun lähetä vaan. Onko sulla kuuma? Varmaan kai 40, melkein 30 lämmintä. Kiva, kun tuolla on ihan jääkylmä uima-alla. Voit sinne käydä kuvastaa, mutta kun me pitää yksinään katsoa koiraa. Ihan kiva. Mä tosiaan laitan joskus paussille, jos tulee vaikka mainostaa niin koira yrittää karkaa pihasta, niin ettei tule mitään ylimääräistä aikaa siinä. Tästä videosta tulee luultavasti liian pitkä, kukaan teistä ei tyyliin jaksaisi katsoa. Taas kakkonen. No voihan kivaa. No. Mä en voi ottaa tätä pois, no nyt pelataan sitten mainoksia. Ei koki oikeesti. Tää on lapsuuden paras peli. Vai oliko? Häh? Yritätkö sä kuset? Oho. Eipäs kiroilla, Jare. No niin. Elikkäs kiroilu loppuu tähän paikkaan heti nyt, joo. Tosiaan minun pikkuveljeni, herra 10-vuotias, on täällä. Tää. Silloin jo tää auto. Ja mä sanoisin, että voit se oottaa mua, että mäkin pääsen. Se sanoi, että en. Sitten mun pikkuserkku. Se on 6-vuotias, niin se on jo 31. Jaa. Mä aion nostaa huomenna tän season passin. Mä voin näyttää teille videon siitä sitten. Uskokaa tai älkää, jos te joskus haluatte hyvää videota, niin kannattaa laittaa tilausnappulaa painikkeeseen, niin mä voin hommata sitä kautta rahaa ja parempia välineitä kuvata videoita. Vai mitä? Mä en voikaan laittaa paussille, kun tässä on joku ihme jutska, että ei anna. Mutta toivottavasti koira ei siis karkaa pihasta. Minun Lamborghini, mikä ei mitään ihan superautoa, niin flippaa! Ei! Ja nyt just tapahtuu se eka hämminki, milloin mun pitää alkaa juosta koiran perään. Urpo pihaan! No hyvä koira, tule tänne. Tule tänne sieltä. Tule. Ihana. Minä tykkään sinusta. Ja myös katsojista. Mutta en sillä tavalla. Lopeta ajattelu. Kiitos. Pelaan tosiaan vielä tämän matsia ja sit mä lopetan tästä, ettei ole liian pitkään. Eiks niin? Eikö sitä niin lupi? Että pisti pään silleen nalle ja nyt työntää mun päätä koko ajan. Älä lähtä. Sä oot mun korvan juuressa. Hyi vitsi, sä haisit pahalle. No, sä oot kyllä koira, mutta sun henki haisee ihan kauhealle. Mitä sä olet syönyt? Älkääkä ihmetelkö mun nimeä, mun nimi on Giggelson. Mun pikkuveljen nimi oli, mä en edes tiedä mikä se nimi on. Se käyttää näitä ihan alkunimiä. Sit mun serkun nimi on, se nimi taisi olla Bugatti. Se lempiautomerkki on Bugatti BMWstä. Ja niille Mersu-rakastajille, anteeksi, mutta BMW, käykää googlaa oikeesti, jos te luulette, että joku Mersu on hienompi kuin BMW 36 tai 30, niin te ootte kyllä niin hölmöjä. Mutta kuitenkin,
On Mersu tulee toiseksi lemppariautona. Ja sitten kolmantena tulee Lada, ne on ihan nättejä autoja. On ne hienoja, mutta ne ei ole mitään maailman hienoimpia. Nyt kävi huonosti. Noni Jurpo. Älä lähetä. Haisee varmaan tonne noita katsojienkin kotiovelle asti tuo sun lähettäminen. Ui! Oh! Ja nyt on tosiaan aamu, mutta tää video on varmaan julkaistu seuraavana päivänä vasta. Telkä ihmetelkö, jos video tuntuu siltä, että nyt olisi niinku aamu, mutta on oikeasti jotain 3 aamuyöllä. Oh! Mä en yhtään keskittynyt, mä herpaannut ja ajoin itteni seinään. Upi kannustaa mua. Jaare. Miksi mä muuta kerron oman nimen? Joo, mun nimi on Jare. Niin Cheekki. 3. Mainos! No niin, ja nyt lopetetaan.